Meillähän loppuu aika. Italialaiset sanoo näin, ne lähtee menemään. Ei Espanja. Legendaarinen biisi MM-kisoissa. Mertsin sanoilla tullut. Olisiko ollut 95, mä sanoisin. Kaikki suomalaiset tietää tämän biisin. No ihan pieni mankeli. Mä en tiedä miten mä selittäisin tätä enemmän. Hyräilyä ei oo kielletty. Eikö? Ei. Mä osaan. Hyräile nyt vähän. Ihanaa leijona. Joo. Noniin. Meillähän loppuu aika. Italialainen automerkki. Punainen on yleensä aika... Ferrari. Joo. Saatiin 1. 2. Tää on niinku italialaisten kahvi. Eli kun ne menee tälleen kahvilaan, niin ne tilaa aina tää. Cappuccino. Ei. Sitä juodaan ihan pieni määrä. Espresso. Juu. Tyyliin espanjalaiset sanoo näin, kun ne lähtee menemään. Vamos. Ei. Pieni vinkki, Italia-henkinen. No italialaiset sanoo näin, kun ne lähtee menemään. Ei Espanja. Prego. Voiko heittää uuden? Voiko sitä hylätä? Voi, anna mennä vaan. Olisiko ollut Arrivederci? Ei. Se on hyvä hakku. Tää on niinku ihan normi lätty, tiedätkö? Margaret. Joo. Jolle syötän aika nopeasti peliä. Bolognese. Joo. Noniin.